Onneksi olkoon, Sports Bar Casino Helsinki. Nyt kaikki cage-ottelijaesittelyt, punnitukset ja aftershowt kasinolla. Morjesta, Anton. Moi. Niin, ottelijana et varmaan suomalaisille paljon esittelyjä kaipaa. Pari viikon päästä edessä uran 35. ottelu. Minkälaiset fiilikset tässä kohtaa, kun otteluiltaan on vielä vähän aikaa? Nyt on todella hyvät fiilikset. Tultiin tuosta jätkien kanssa parrailemasta ja oli taas mukavaa. Sä ottelit edellisen kerran melko lailla päivällä ja vuosi sitten Cage 38 tapahtumassa Tetsuo Yamanaa vastaan. Onko toi pitkähkö tauko vaikuttanut harjoitteluun ja tuleeko se näkymään itse ottelussa? Joo, tässä on ehtinyt monen näköistä touhumaa tämän vuoden aikana ja juonia ja punoa uusia kuvioita. Mä luulen, että se tulee näkyy ihan positiivisella tavalla tulevassa matsissa. Kuulostaa hyvältä. Nyt Cage 42 pääottelussa vastaan asettuu 11 tyrmäyksen brassi Junior Maranao. Mitä tietoa sulla on vastustajasta etukäteen? Se on semmoinen pitkä, aika letkeä. Mitäs muuta? Tykkää lyödä ja potki pystyssä ja viihtyy ihan kohtalaisen hyvin selälläänkin. Jujutsua ja tainyrkkeilyä on ainakin jossain määrin harjoittanut. No heitä loppuu vielä pieni veikkaus siitä, että miten ottelu tulee etenemään ja miten ja missä ajassa se päättyy. Joo, se lähtee sitten pystystä pikkutunnustelulla ja sitten laitaa painetta ja prässiä kaverille ja katsotaan, jos ei se katke pystyssä, niin laitetaan välillä selälle ja lopetetaan siellä tai tullaan takaisin pystyyn välillä. Mä veikkaan, että siinä käydään useamman kerran ylhäällä ja alhaalla ja vauhtia tulee olemaan aika paljon ottelussa ja joko lyönneellä tai puristusotteella, niin mä otan keskeytysvoiton näillä näkymin toisessa erässä. Tätä varmaan kotiyleisö odottaa mielenkiinnolla ja tulee paikan päälle katsomaan. Kiitos Anto tässä vaiheessa ja nähdään kohta jumpan merkeissä sitten tuossa. Kiitti velkku.
Yes.